Voi kun tämä kestää kauan. Minä vihaan jonossa seisomista. Viihdyn Suomessa hyvin juuri siksi, että jonot eivät ole täällä niin pitkiä. Älä nyt hermostu. Mitä tuossa paketissa on? Runokirja. Suomalaisia runoja saksaksi. Kenelle sinä lähetät sen? Veljeni vaimolle lahjaksi. Onko hänellä syntymäpäivä? On. Hän täyttää 27 vuotta ensi keskiviikkona. Jo yli huomenna. Etiköhän sinun pakettisi perille? Minä lähetän tämän pikana. Hei, täällä on kauniita kortteja. Minä lähetän usein postikortteja isoäidilleni. Hän on vähän yksinäinen ja tulee aina hyvin iloiseksi kortista. Nämä minä otan. Oletko sinä liian laiska kirjoittamaan kirjeitä? Minä en koskaan tiedä, mitä kirjoittaisin. Hei. Päivää. Tämä pieni paketti pikana Saksaan. Sitten nämä kortit ja 20 postimerkkiä Eurooppaan. Ei noita tavallisia. Eikö teillä ole kauniita postimerkkejä? Muovat hyviä. Onko paketti jo keskiviikkona perillä Berliinissä? Kyllä sen periaatteessa pitäisi olla, mutta en uskalla luvata aivan varmasti. Tämä tekee yhteensä 96 markkaa ja 50 penniä. Olkaa hyvä. Kiitos. Ja 3 markkaa 50 penniä. Noin, ole hyvä. Kiitos. Kiitos. Hei. Hei hei. Minä olen utelias kuulemaan, mitä sinun veljesi vaimo pitää sinun lahjastasi. Olen varma, että hän pitää siitä. Hän on kova lukemaan. Minä en ymmärrä runoja. Minusta ne ovat vaikeita ymmärtää. Eivät kaikki runot ole vaikeita. Minä luen niitä kyllä silloin tällöin. Me voisimme joskus lukea jotakin yhdessä. Minä en lue runoja vapaaehtoisesti. Olen ihan liian kärsimätön. No mutta jos sinä olet kärsimätön, sinun kannattaa aina pitää pientä runokirjaa mukana. Sitten sinulla on aina jotain lukemista, kun istut bussissa tai joudut pitkään jonoon. Anna. Minä ymmärrän, että sinä tarkoitat hyvää, mutta ei kannata yrittää. Hän on kova lukemaan. Oletko sinä liian laiska kirjoittamaan kirjeitä? Tämä tekee yhteensä 96 markkaa ja 50 penniä. Olkaa hyvä. Ja 3 markkaa 50 penniä. Noin, ole hyvä. Tavataan taas.